Mä olen Elina Laitinen ja mä työskentelen yhteisötaiteilijana Konginkankaan palvelukeskuksella. Aloitin nyt vuoden alusta ja tää mun yhteisötaiteilijan työ on osa Äänekosken kulttuuritoimen Ovi auki taiteelle -hanketta. Tätä hanketta rahoittaa Taiteen edistämiskeskus. Työskentelyn kautta tuoda kuvataide osaksi palvelukeskuksen arkea. Ja yhteistaiteen ajatukseen kuuluu se, että jokainen voi ja osaa tehdä taidetta, niin mä sitten parhaani mukaan yritän saada aikaan sellaisen ilmapiirin ja tilanteen, että täällä palvelukeskuksellakin niin kaikki jollain tavalla pystyisi osallistumaan. Nyt mä oon suunnitellut, että kesällä olisi taidenäyttely, niin tässä nyt kevään mittaan tätä taidenäyttelyä aletaan työstää tai teoksia siihen. Kesäkuussa mun työtehtäviin kuuluu myös järjestää Kukkia vanhukselle -juhla, joka pidetään täällä palvelukeskuksella. Tämän tapahtuman idea on se, että sisäänpääsymaksuna toimii luonnon kukkakimppu. Taidetoiminnalla voi tuoda aika sellaista tärkeää piristystä asukkaiden päivään ja viikkoon. Kaiken näköinen niin kuin viriketoiminta ja kulttuuritoiminta on aika ahtaalla. Tällaiset ulkopuolisella rahoituksella järjestetyt hankkeet on tosi tärkeitä. Yhdessäolo ja kohtaaminen. Et mulla on aikaa olla läsnä, kuunnella, keskustella ja ehkä samaan aikaan saattaa sitten tapahtua taidetta. Muistisairaan kanssa sillä ei ole väliä, mitä oli eilen tai mitä on huomenna, vaan se on se hetki. Ja se on aika radikaali ajatus niin kuin itsellekin ja nykyajassa, vaan tiiviisti siinä hetkessä. Ja se on ainut, mikä merkitsee. Lähestyn asiaa niin, että mä olen heidän kanssa tekemässä sitä taidetta tavallaan tasavertaisena. Että mä en ole myöskään opettamassa tai kertomassa, että nyt me tehdään näin, vaan että me ollaan siinä tekijöinä yhdessä. Joo, se on hirveän arvokasta ja hienoa. Tähän mä oon alkanut kerätä ajatuksia täällä palvelukeskuksella henkilökunnalta ja asukkailta. Niin sen pohjalta sit aletaan työstää taideteoksia tämän kevään aikana.